Ai tekin ootte täällä. Ai mitä? Ai kujaa video pitäis tehdä. Ai joo, no tehdään. Ota kysymys. Mä oon Lepyti, eli Lenni. Mä oon 18-vuotias ja mä asun Etelä-Suomessa. Tarkemmin Nummelassa. Tervetuloa uuden videon pariin. Ai te ootte täälläkin. Okei, ai mitä? Ai mikä mun lempiruoka on? Varmaan pizza. Lempi Pokemon. Incineroar, tai se koko Litten linja siis. Litten, Torraket ja Incineroar. Se oli mun eka starteri Moonissa. Ja siitä asti se on ollut mun lemppari Pokemon. Ja se on kiva myös, kun se on hyvä VGS:ssä. Mikä? Inhokki on paras herkku. Suklaa hyvä, en mä tiedä mikä on semmonen inhokki. Ai mitä? Ai tuotko täälläkin? Ai millä mä editoin? Mä editoin mun MacBook Pro M1 Max 2021 MacBookilla. Ja mä käytän editointiin Premiere Pro-nimistä sovellusta. Ja mikä on mun huonoin video? Mä en tiedä. Varmaan joku vanha video, joka ei ole kovin hyvin editoitu tai kuvattu. Ja mitä? Ai milloin Fortnite-video? En mä kyllä aio Fortnite-videoa tehdä. Itse asiassa, jos tää video saa 500 tykkäystä, niin mä teen Fortnite-videon. Sovitaan niin. Ai totta täälläkin. Mitä? Ai mitä? Ai millä mä kuvaan? Mä kuvaan Sony A6700, se on mun kamera siis. Siinä linssinä mulla on Tamron 17-70mm f2.8. Eikö se ole hyvä kuva? Eikö? Joo, hyvä. Mä lähden vaikka tänne. Mitä? Miten mä oon yhtäkkiä metsässä? Miten mulla on eri paita? Mitä ihmettä? Ai tekin ootte täällä? Okei, tehdään se kujaa video. Te olette hyvin laittanut kysymyksiä, kiitos niistä. Tuolla on joku saha-ääni tuolla noin, mä en tiedä mikä homma. Et mä en nyt voi sille mitään, miksi metsässä on yhtäkkiä joku saha-ääni. Mä ajattelin, että täällä olisi hyvä, että täällä ei olisi tommosia ääniä. No, me mennään nyt tällä. Se ei varmaan kuuluisi tähän paljon. Mennään seuraavaksi Pokemon Go-aiheisiin kysymyksiin. Mähän tein erikseen Pokemon Go-gujaan silloin joulukuussa. Täällä on osa kysymyksistä on siihen tarkoitettuja kysymyksiä, jotka tuli vähän myöhässä. Mut mä otin ne nyt tähän, että saadaan ne edes johonkin videoon, että ne ei ole turhia kysymyksiä. Paljonko mä oon käyttänyt Pokemon Go-hun rahaa? Mä en tiedä. Liikaa. Mikä on mun mieluisin GBL-liiga? Kyllä mä sanoisin, että se on toi Great League. Master League on myös välillä kiva, mutta vaan silloin kun hyvä tiimi. Ei ainakaan Ultra League missään nimessä. Millaisia tiimejä mä käytän? Hei, se saha loppu. Mä käytän tosiaan GBL:ssä aina sellaisia... Okei, nyt se saha jatkuu. Mä käytän tosiaan GBL:ssä aina hyviä tiimejä, vaan mä katon PvPokista, että mikä toimii, ja sitten mä käytän sitä. Ja tietenkin niissä rajoissa, mitä Pokemoneja mulla on, tai mitä mä pystyn uppaamaan tai evolvaamaan tekemään sitä liigaa varten. Oho! Mulla tuli hattu päähän jostakin. Okei. Ja täällä paistaa aurinko, vähän kirkasta. Jatketaan kysymyksiä. Ja tuolla edelleen toi saha. Seuraavaksi lemppari Pokemon aika monesta eri kategoriasta. Ensimmäiseksi Legendary, ja se on Lunala. Mythical, se on Seraora. Mä en ole varma, lasketaanko se Mythical. Kai se on, mikä muu se olisi. Niin, Seraora. Kostume. Mä sanoisin, että se on se Pokemon Go'n Mimikyubia katso. Se on hauska. Shiny. Varmaankin Luxray. Rayquaza on myös hyvä, mutta se on yliarvostettu. Joten Luxray. Shadow. Shadow Apexit on hienoja, koska ne on erilaisia. Eli Shadow Apex Lugia ja Shadow Apex Ho-Oh. Lemppari Mega. Rayquaza. Eiku varmaan Gardevoir itse asiassa. Se oli tosi hyvää Omega Rubyssa ja Alpha Safaris. Tai siis Alpha Safaris, jonka mä pelasin. Ja sitten neljätähtinen. Mä nyt menen mun omista neljätähtisistä, koska jos mä menisin yleisesti neljätähtisistä, niin voisin sanoa minkä vaan Pokemonin, koska mikä vaan voi olla neljätähtinen. Mut mä sanoisin, että toi mun Darkwings Necrozma, se on tosi siisti. Garchomp on myös tietenkin vanha klassikko. Monta platinamitalia mulla löytyy Pokemon Go:ssa? Mä en tiedä yhtään monta platinamitalia mulla on, joten tässä lukee nyt numero, että monta niitä on. Monta shinya mulla on yhteensä kaikissa peleissä. Paljonhan mulla oli Pokemon Go:ssa? Niitä on varmaan jo 1500. Sitten mulla on Homes muutamia ja sitten on tietenkin Scarletis ja Violetis jotain, no joka pelissä on muutamia. Mä sanoin, että mulla on noin 1600 shinyä yhteensä. Me vaihdettiin taas paikkaa. No, mennään seuraavaan kysymykseen. Milloin mä tuun pelaamaan Pokemon Go:ta Tikkakoskelle? Mä en tiedä, missä on Tikkakoski.
Ehkä mä tuun joskus käymään sielläkin. Semmoinen olisi joskus hauska tehdä semmoinen sarja, että mä käyn nyt testaamassa kaikki Suomen Pokemon Go-pelipaikat. Joka kaupunki testissä. Se olisi ihan hauska. Ehkä joskus. Tilatkaa kanavani, että missä sitten, kun sellainen joskus tulee. Jos mun olisi pakko poistaa toinen, kumman poistaisin lopullisesti? Mun Pokemon Go-käyttäjä vai mun YouTube-kanava? YouTube-kanavia voi tehdä aina uusia ja niitä voi aina kasvattaa uusia ja niin. Mutta Pokemon Go-käyttäjä, mä en saa mitenkään takaisin jotain 2016 napattuja Pokemoneja tai muita vanhoja Pokemoneja, mitkä ei ole enää saatavilla. Joten mä poistasin mun kanavan tämän perustelun kanssa. Te ootte täälläkin. No, jatketaan Gujaata. Splatoon vai Pokemon? Tää on itse asiassa aika vaikea kysymys, koska molemmat on nyt tosi hyviä pelejä, mutta mä ehkä valitsen Pokemon, koska mä pelaan VGC:tä ja mä en voi pelata sitä Splatoonissa. Ja Splatoonin kisat on tiimikisoja ja Suomessa ei ole oikein pelaajia ja turnauksetkin on paljon vähemmässä, niin tältä osin Pokemon on parempi. Mutta Splatoon on kyllä kiva peli ja kun oksa täällä kimpussa. Joo, Splatoon on kyllä tosi hyvä peli ja jos siinä olisi turnaukset yleisempiä ja sitä pelattaisiin enemmän ja niin edelleen, niin mä varmaan valitsisin sen. Ja mä oon myös paljon parempi pelaamaan Pokemonia kuin Splatoonia, niin ehkä sekin on ihan hyvä syy. Se oli vähän pitkä vastaus tähän, mutta se oli vaikea kysymys, joten joo. Lemppari Splatoon Idol ja perustelut siihen. Mä sanoisin, että Marie. Koska sillä on mun mielestä paras designi. Sen tarina on hyvä, tai toi, kun se vetää ton Splatoon 2 tarinamoodin, niin siinä se on hyvä hahmo. Sillä on hyvä dialogi ja hyvät musiikit ja no niin edelleen. Ja sitten jatketaan vielä Splatoon teemalla seuraavaan kysymykseen, joka on lemppari artisti tai yhtye. Mä sanon, että Off the Hook Splatoon 2, tai on ne myös kolmosessa, mutta kuitenkin. Niillä on mun mielestä kaikkein parhaimmat Splatoon-biisit, ja se on mun lemppari. Onko se sitten yhtye? Se ei ole mikään oikein, mutta on nekin joku tehnyt ne musiikit, joten on se kai sit oikein. Splatoon-musiikit on tosi hyviä, käykää kuuntelemassa. Mä oon käyttänyt tätä lobby-musiikkia, mikä nyt soi taustalla, niin tosi monessa videossa, koska tää on vaan niin sopiva taustamusiikki. Käykää kuuntelemaan Splatoonin soundtrackki. Ne on kaikki hyviä, ei pelkästään Off the Hook. Sitten vähän erikoisempaan kysymykseen. Poistutaan Splatoon-teemasta. Tai no, en mä tiedä. Joo, ei tää liity siihen mitenkään. Kenen kanssa lähtisit keräämään sieniä kuusta? Mä en tiedä. Vaikka mun kissan Sulon kanssa. Koska miksei? Jos odotit parempaa vastausta, niin en tiedä. Tää oli niin hyvä kysymys. Toivottavasti tykkäsitte tällaisesta vähän erilaisesta Guja-videosta. Tää oli ihan hauska tehdä. Mulla oli ideoita vielä pariin erilaiseen leikkaukseen, mitä mä siitä on tehnyt, mutta noita kysymyksiä ei ollut tän enempää, niin vähän vaikea sitten tehdä pidempää videota. Ja ton yhden kysymyksenä mä keksin itse, jotta mä sain siihen yhden leikkauksen vielä, koska mä täysin, että mä käännyin siitä silleen. Ja joo, siinä oli vähän tämmönen behind the skenes höpötys. Se sahan ääni, mikä kuului tuossa muutamassa klipissä, niin se loppui tietenkin nytten, että nyt sitä ei kuulu, kun mä kuvan vikan. Mut kai se on sit ihan hyvä näin. Toivottavasti mä vastasin hyvin jokaiseen kysymykseen, mikä tuli. Voitte esittää kommenteissa vielä lisää kysymyksiä, mä vastaan niihin siellä. Nyt tää alkoi tuuleen kauheasti. Koska tää on tuhannen tilaajan spesiaalin toinen osa, niin jälleen kerran vielä iso kiitos kaikille, ketkä on tilannut. Ja jos et vielä tilannut, niin miksi sä katsot tätä videota? Joten tilaappa se kanava sieltä alta. Ja käykää katsomassa se edellinen osa tätä spesiaalia, jos haluatte. Me nähdään tulevissa videoissa. Ja postauksia tulee myös. Hei hei.